Mun ei noisisi tuu vankilaan, koska se on tehnyt tuommoksi meidän plääni kusi 2023. Se löytyy vankilaan, koska se teki tyhmyyksiä. Meidän plääni kusi 2024 mies takuut sä tapahtumaan. Mun eno, sä oot mulle rakas. Eno, mä en tajunnut sitä, miksi sä tekit nopeasti. Teitä tyhmyyksiä, se olisi voinut auttaa mun digiräppiin. Taalis, Korellaan, piti paljon dialekti, Spotifylla, rahaa. Korellaan, miten vitu hyvä sä oot räppäämään? Me leikitään joka päivä mun sua ja vitun lempijuomani. Negis. Korellaan, mikäs sä oot ihan vitu hyvä räppäri. Mä tykkään siitä, kun sä oot mun hyvä räppäri. Voitko joskus auttaa mua Korellaan? Mä tekee jonkun biisin. Voitko likemmin, voitko hyvä räppääri? Mä voin näyttää kommenttia. Onks mä hyvä äänittää? En myy Snapchat ikinä, koska rom cap. Mä likitään joka päivä mun sua vitu hyvä perkele. Mon sua likitään joka päivä menee. Fortnitea joka päivä likitään joka päivä samalla. Sitä mon sua valkoinen medis on vitu hyvä. En myy Snapchat, missä on Ukraina. En myy mun Snapchat, missä vitus on Ukraina. Käydääkseni sopaa, mä en tiennyt sitä. Korellaan, voitko liikeä tästä videosta, jos on hyvä räppääri? Mä oon ihan paska räppääri. Korellaan, miksi oot noin vitu hyvä räppäri? Mä en taju sitä. Enokin on ihan hyvä räppäri, koska muu en oo vittu äänittää joka päivä. Äänitä lisää. Kukkelia. Yläkonkeli, alakonkeli, munakonkeli, joo, alakonkeli, yläkonkeli, mua on munamonkeli, mopo, masku, asku, let's go!